Mä kysyin juttuvinkkejä Ylilaudalta jonkin aikaa sitten. Ylivoimaisesti eniten ehdotuksia sai nuorten miesten syrjäytymisen käsittely. Ja se on tärkeä aihe. Sisäministeriö on nimennyt sen Suomen pahimmaksi turvallisuusuhkaksi. Verorahoja siihen menee miljardikaupalle ja lisäksi se on tietysti henkilökohtainen tragedia. Se on niin iso ongelma, että presidentti Sauli Niinistö on puheissaan painottanut syrjäytymiseen puuttumista. Näistä nuorista meidän on pidettävä kiinni. Kerran menetettyä on vaikea saada takaisin. Mä sit soitin tietokirjailija Tommi Ushanoville kuullakseni tästä aiheesta lisää. Ushanov? Jos sille asialle ei tehdä mitään, niin mitä siitä voi seurata? Kauheita. Siinä on yhteys sen välillä, kuinka paljon tällaisia levottomuuksia tai väkivaltaisuuksia tapahtuu. Ja sen välillä, että kuinka paljon yhteiskunnassa on nuoria, toimettomia miehiä. Tommi kertoo, että on keskeinen tekijä niinkin keskenään erilaisissa tapahtumissa kuin arabikeväässä tai vasta itsenäistyneen Suomen alkutaipaleella. Jos katsotaan vaikka 100 vuoden takaisin Suomen sisällissotaa, niin tietyssä mielessä siinä on sellainen tilanne ollut myöskin, vaikka sitä on ehkä vaikea kuvitella. Sitten kun se sota lähti nousemaan, niin he menivät siihen mukaan tämän takia. Siitä sai vähän tekemistä. Niin. Asiat voisivat olla paljon pahemminkin tässä suhteessa, mutta kyllä ne toisaalta voisivat olla paljon paremminkin. Sauli on puheessaan sanonut, että jokaisen pitäisi miettiä, mitä voi asialle tehdä. Vastuu on jokaisen, sinun ja minun. Ja musta tuntuu, että Sauli puhuu mulle. Mä oon täällä Yleisradiossa töissä ja mulla on mahdollisuus tavoittaa suuri määrä ihmisiä. Ja ehkä kai oikeasti sit vaikuttaa asioihin. Ja sen takia mä nyt teen tätä videota. Tavoitteena on puheenaiheistaa nuorten miesten syrjäytyminen. Mä menin sitten takaisin Ylilaudalle, mikä on tämmöinen karikoiden sanottuna nuorten miesten kohtauspaikka. Siellä keskustellaan aiheesta laidasta laitaan ja joskus kyseenalaisella tyylillä. Mut mun omaan lurkkaushistoriaan perustuen mä väitän, että jos sitä lukee oikein silmin, niin sieltä on aistittavissa tietynlaisten ihmisten syviä tuntoja, kuten nyt vaikka tätä syrjäytymistä. Mä sit luin nyt aiheeseen liittyvää keskustelua ja siellä oli tänne toistuva teema siitä, että koettiin, että yhteiskunnalle ei ole ihmiselle mitään tarjottavaa ja että myöskään näillä ihmisillä ei ole motivaatiota edes yrittää olla osa yhteiskuntaa. Ja se vaikutti jonkinlaiselta juurisyyltä. Ja mua kiinnosti tietää, että mitä tämmöiseen tilanteeseen ihminen päätyy. Sen keskustelun kautta mä sit pääsin näille IRC-kanavalle, missä oli tänne nuorten miesten kaveriporukka. Ne asui ympäri Suomea ja oli erilaisissa elämäntilanteissa, mutta kuitenkin puhu sillä tavalla, että on aika jyvällä tästä syrjäytymisen syistä ja seurauksista. Tarinoitahan on tietysti loputtomia, mutta ne tiivisti mulle, mistä aika yleisesti voisi olla kyse. Aika tyypillistä on se, että ehkä vielä inttiin asti pysyy yhteiskunnan kelkas mukana, mutta jotenkin amiksen koulutuksen taso on niin heikko, että sieltä valmistuu suoraan työttömyyteen. Monet ei edes pääse amesta loppuun ja kelkasta voi pudota jo peruskoulussakin. Töiden saaminen on ylipäänsä vaikeaa, joten semmoiseen toimettomuuteen voi jäädä jumiin. Ja sen toimettomuuden kierrettä voi vielä syventää sitten pelit, päihteet ja tukien saatavuus. Siinä vaiheessa, kun elämä on sisällöltään ihan erilaista kuin ikätovereilla, niin on jonkun määritelmän mukaan syrjäytynyt. Eli esimerkiksi ei ole semmoista sosiaalista statusta, eikä keksi mitään sanottavaa, kun uusia ihmisiä tavatessa ihmiset hakee kosketuspintaa ja kyselee työ- ja opiskelupaikoista. Tommi Ushanov sitten selosti mulle, että yhteiskunnan rakenteet voi vielä syventää tätä syrjäytymisen kierrettä. Se niin kuin yhteiskuntaopin opetus ammattikouluissa on niin heikkoa kuin se usein on, niin siellä ei synny näille opiskelijoille ollenkaan sellaista perusymmärrystä siitä, että miten yhteiskunta toimii. Ja niinpä siellä sitten esimerkiksi äänestysaktiivisuus on ihan järkyttävän matalaa. Suomen aktiivisimpia äänestäjiä on eläkeläiset. Ja se sitten takaa sen, että sieltä on luvassa paljon suurempi äänipotti kuin esimerkiksi ammattikoulun käyneiltä 20%. Tarkoittaako tämä sitä, että ihminen, joka on syrjäytynyt, niin sillä ei ole oikeastaan poliitikko, jotka pitäisi tämän syrjäytyneen nuoren puolia, jolloin tämä syrjäytynyt nuori vieraantuu vielä enemmän politiikasta ja vielä epätodennäköisemmin äänestää, mikä tarkoittaa taas sitä, että... Nimenomaan näin. Joo. Nimenomaan näin. Eli... Ja tämä on semmoinen itseään ruokkiva ilmiö.
tämä ei todellakaan päde kaikkiin ihmisiin, mutta osalla tämä voi sitten johtaa katkeroitumiseen yhteiskuntaa vastaan, mitä mäkin Ylen toimittajana edustan. Ja kun mä kyselin niitä juttuvinkkejä, niin tällaisia kommentteja mäkin roppakaupalla sain. Mua todellakin kiinnostaa tietää, että miten maailma nähdään tämmöisessä mielentilassa, mitä siihen päätyy. Ikävä kyllä siellä Irkissä ei kukaan sitten halunnut puhua aiheesta omilla kasvoillaan, mutta sitten onnen kantamoisen kautta mä tapasin Milkon. No mä höpisin tässä jotain ja sitten leikkailen niistä semmonen edustava otos. Milko on 25 vuotta vanha. Nyt sillä menee ihan hyvin, mutta muutama vuosi sitten se oli aika syvällä. Mikä johtui siitä, että valmistuin koulusta enkä löytänyt uutta työtä. Mä erosin myös vielä pitkästä parisuhteestakin silloin ja sitäkin kautta mun kaveripiiri niin kuin supistui siihen samaan aikaan. Puolisen vuotta hän jaksoi yrittää. Mutta totta kai alussa on itse varma ja että tästähän mä niin kuin lähden taas lentoon. Mutta sitten jos se ei onnistukaan, niin sitten se rupeaa se epätoivo ottamaan siihen sitä valtaa. Ja sitten kun se päätös siitä jumahtamisesta on tehty, niin sitten valitettavasti siinä usein käy niin, että sitten se jää pysyväksi. Milko sitten kertoi mulle, että mitä tuollaisessa elämäntilanteessa oikeastaan kokee? Sä totut siihen sun tilanteeseen ja alat pitää sitä niinku normaalina. Ja sitten ehkä näet ne niinku ongelmat sitten enemmän siinä sun ympärillä yhteiskunnassa, ehkä maahanmuutossa tai valtamediassa tai jossain tämmöisissä. Eli tässä on niinku jotenkin ehkä yhteiskunta kääntynyt jopa mua vastaan. No et silloin kun meni kaikkein huonoiten, niinku, että oli niinku kaikki asiat huonosti, niin kyllä silloin, jos mä avasin jonkun tämmöisen niin sanotun valtamedian, niin kyllä se niinku tunne siitä oli niinku suunnaton ärsytys, että niinku hyvinvoivat ja niinku menestyneet ihmiset siellä valittaa jostain, että niinku vessan kyltit on sortavia, että kun siinä on miehet ja naisia kylttiä, että pitäisikin olla erilaiset kyltit. Että kaikenlaisista niinku asioista sitä niinku ihmiset jaksaakin niinku valittaa, joilla oikeasti kaikki ihan helvetin hyvin. Ja niinku tuli ihan semmoinen, niinku, ja sitten tietysti piti laittaa sosiaalisen mediaan jotain tämmöistä hyvin katkeraa tilitystä, että niinku, no tässä ne on suvakin taas mädättää. Ja sitten vielä sanotaan, että mä oon joku valkoinen heteromies etuoikeutettu, että mä en saa edes valittaa tästä asioista. Ja että niinku sit kuitenkin tommoset mua parempiosaiset ihmiset, jotkut feministit, Jani Toivolat ja muut, niin sitten ne saa niinku valittaa kuitenkin asioista, mut mä en... On ehkä siinä mielessä epäseksikäs ja hankala aihe, että tätä käsitellessä joutuu käsittelemään myös tämmöisiä poliittisesti epäkorrekteja asioita. Mut nämä on kuitenkin todellisesti koettuja tunteita ja ajatuksia. Mä pelkään, että keskustelusta ulos sulkeminen vaan lisää sitä osattomuuden tunnetta ja syventää tätä ongelmaa. Koituuksia tai ongelmia? No, jos tämmöisten ihmisten joukko kasvaa kauhean suureksi, niin eihän sitä voikaan koitua kuin muuta kuin ongelmia. Varsinkin, jos niistä tuntuu, että niillä ei ole mitään niin kuin äänitorvea tai kanavaa. Niin kuin ei oikeastaan olekaan. Et jos just katsoo näitä valtamedioita, niin ei siellä niin kuin tämmöisten ihmisten näkökulmat, siis häviäjien näkökulmat, ole niin kuin esillä. Vaan siellä on esillä pärjäävien ihmisten näkökulmat ja semmoiset huolenaiheet, jotka on pärjäävien ihmisten mielestä huolenaiheita, niin kuin vaikka pakolaiset tai joku vähemmistöoikeudet ja tämmöiset, mitkä varmasti on niin kuin huolenaiheita, mutta ne ei ole huolenaiheita semmoiselle ihmiselle, joka elää sosiaaliturvan varassa ja joutuu aktiivimallin hampaisiin tai käy leipojonossa. Niin sit siinä niinku tämmönen näyttäytyy semmosena niinku elitistinen besservisseröintinä ja et pärjääjät siellä vähän lässyttää, että on nyt vähän ikävää, että kun... Ainakin silloin musta hyvin vahvasti tuntui siltä, että kaikesta puhutaan, mutta mun asioista ei kyllä puhuta. Se ei välttämättä tietysti ole täysin totta, mutta jos on vaikeassa elämäntilanteessa, niin sit semmonen putkinäkö ehkä iskee päälle ja sit niinku näkee maailman semmosena, että täällä ei mun asioista olla kiinnostuneet. Irkissäkin toivottiin osallisuuden lisäämistä, ja mä halusin jotenkin auttaa. Mutta miten? Mun mainio tuottaja Hertta sit kuitenkin keksii, että mitä jos järjestäisi A-studion jakson tän aiheen tiimoilta. Se on kuitenkin valtakunnallinen ohjelma, jolla on satoja tuhansia katsojia, ja jos välillä syntyy yleisiä puheenaiheita, joita ainakin meidän mielestä katsoo ihmiset, joilla on oikeastaan päätäntävaltaa. Näistä aiheista siis puhumme tänä iltana A-studiossa. Hyvää iltaa. Onneksi ne lähti siihen sitten mukaan. Ajatuksena oli, että siellä studiossa olisi juontaja lisäksi Milko, pari asiantuntijaa ja minä läppärin kanssa. Mulla olisi siinä Irk ja Ylilauta auki, mistä mä sitten nostaisin kysymyksiä ja kommentteja siihen lähetykseen.
Kello on nyt 7:05. Mä olin luonut A-studion seuraamista varten keskustelu ylilaudalle ja se räjähti heti käsiin. Täällä on nämä harjoitukset meneillään. Vähän jännittää, mutta ei liikaa. Se on hyväkin. Olisi siistiä, jos tästä poikii jotain isompaa keskustelua. Kaikki oli valmiina. Asunto täynnä roskia. Kaupassa käyminen on vaikeaa. A-studion Markus liidas ohjelman sisään ja sitten sen jälkeen näytettiin mun insertti, missä mä selostin, mikä tämä koko homma oli. Moi, mä oon Jaakko Keso, mä oon Yle Kioskin toimittaja. Katsotaan, kuinka pitkälle päästään. Tervetuloa Milko Aikio A-studioon. Kiitos, kiitos. Sinä olet kaikki vaikutti hyvältä. Milko ja kaksi asiantuntijaa keskusteli aiheesta ja mä sain parin otteeseen mainita, että mitä ylilaudalla puhuttiin siitä. Otetaan Jaakko mukaan tähän keskusteluun. Miten tämmöisen niin ulkopuolisuuden tunteen ja motivaation puutteen voi ratkaista? Saitteko kiinni? Mutta sit se vähän lässähti. No, ehkä mä juuri vetoaisin tuohon, että se on sen oman jutun löytyminen. Ja sitä kauttahan se motivaatio sitten syntyy. Aika yleinen palauta oli se, että A-studion jakso vaan lähinnä raapas pintaa. Ja sitä lähinnä vaan ärsytti ihmisiä sen sijaan, että se olisi oikeasti antanut äänen näille asianomaisille. Muuallakin nettikeskustelu jäi vaan muutamaa twiittiin. Ja se oli tosi lannistavaa. Mä halusin luoda jonkinlaisen liikkeen. Semmoisen, mistä Sauli kotisivuillaankin puhu. Niinistö sanoi, että jokainen on vastuussa, jokainen kuuntelee. Ja mä yritin kuunnella, mutta sitten mitään ei tapahtunut kuitenkaan. Niin nyt lähtee presidentille viestiä, en tiedä vastaan. Viimeisenä olien kortteena mä lähetin sille sähköpostiin ja pyysin siitä haastattelua. Mä olisin kysynyt, että mitä mä voin seuraavaksi tehdä. Haluaisin pyytää apua. Hänellä ei sitten kuitenkaan ollut mulle aikaa. Niin tuolla on tosiaan pullakahvit tuolla pasuun. Mä nyt ajattelin luoda vielä viimeisen langan. Se oli oikeastaan vaan päivitys, missä mä kerroin, että mun yritys oli epäonnistunut. Tää on joskus turhauttavaa tehdä näitä videoita. On olevina kaikenlaista ylevää sanottavaa kaiken maailman aiheesta, mutta sit mitään ei oikeasti tapahdu. Eikä tässä oikeastaan ole ketään, jota voisin niinku sormellakaan syyttää. Kyllä mä tajuun sen, ettei nyt olla, että presidentillä on aikaa tämmöistä nettivideoa varten. Mä mietin, että miten mä päättäisin tämän videon. Ja sitten mä taisin, että ehkä tässä ei nyt mitään ratkaisua ja syrjäytymistä oltukaan korjaamassa lähtökohtaisestikaan, vaan jos te keksitte jotain, niin tehkää ihmeessä jotain ja välittäkää eteenpäin.